back with another edition. The NBA lockout's over, so we had to hit you with the Space Jam. So let's get up, yeah. Everybody get up, it's time to slam now. We got a real jam going down. Welcome to the Space Jam. Get your jams, do your jams at the Space Jam. Alright. And now it's over, man. So now it's funny, but I was about to play some ball with Bugs and Lola Bunny. And when I go in, man, you know I slams. Ass. Dance so people wanna watch. Arsenaali on huomattavasti laajempi. Niin he saavat ottaa myöskin paidasta kiinni. Nyt sitten Cedric Johnson pyrkii lähtemään juoksemaan itse pallon kanssa, mutta Tuomas Nurmi, hän lukee, voisiko sanoa, että spajaa tuon pelin. Ja sen jälkeen pysäyttää tuon oikean sijoittumisen sen jälkeen. Tässä tilanteessa Cedric Johnson päättää, että hän lähtee tuosta juoksemaan itse, mutta kukas muu sieltä tulee? Tuomas Nurmi, joka kerää itselleen jälleen taklaustilastoja lisää. Ja kyllä Nurmellakin noita taklauksia jo rupeaa kohta lähemmäs 10 kappaletta olemaan. Taisi olla Nurmen 7. soolotaklaus tässä ottelussa. Nurme ei juuri muita taklauksia ole tehnytkään kuin soolotaklauksia tänään, joten sellaisesta artista on kyse, kun puhutaan Tuomas Nurme. Jännittävänä ja tasaisena ihan loppuun asti, että hauska nähdä, miten tästä lähtee kehittymään. Tuolla ensimmäisellä yrityksellä Wolverines lähtee siihen Steven Stokesin selän taakse. Kuten Petrus Penkki viikko sitten tätä peliä kutsui, että siinä tulee perävaunu ensin ja sen jälkeen vasta majakka, kun pienikokoisempi Stokes lähtee tilaa ensimmäisenä raivaamaan. Ja nyt siellä on Alexander Holt sitten pallon kautta Puuhissali numerolla 22. Sieltä lähtee Holt hakemaan väylää, mutta Tuomas Nurmi tulee ja pysäyttää tuohon tilanteeseen. Käy ensimmäistä kertaa toisella puolella kentälle. Tälläkin hetkellä. Nyt pitää sitten Tripsin puolelta lähtee Cedric Johnson juoksemaan itse ja tämä on monesti vienyt pitkälle. Nyt siinä saa Tuomas Nurmi lukee, ottaa hyvä. Joutuu tuossa tilanteessa tunnustamatta, Cedric Johnson on päässyt kiertämään, mutta Tuomas Nurmelta erittäin hyvä kulma tuohon tilanteeseen. Myöskin Roni Salonen korjaa tuota juoksulinjaa sen verran, että pääsee viimeistelemään. Asetelma vaihtuu, momentum vaihtuu, eli siinä mielessä niin peli kyllä on äärettömän jännittävä, äärettömän tasainen. Kyllä mielenkiintoinen taistelupari on myöskin kentälle muodostumassa. Siellä on Tuomas Nurmi ja Steven Stokes nyt ollut monesti näissä kiinniottotilanteissa pelaamassa vastakkain, joten tuntuisi vähän siltä, että myöskin Tuomas Nurmea on sitten pyritään ryhmittämään match-upiin Steven Stokesia vastaan. Ja mikä sitä Nurmea on sinne laittaessa maajoukkueen miehellä on kuitenkin nopeutta ja taklausvarmuutta, kuten tässäkin nähdään. Stokes polkee siellä, mutta Nurmi pitää kiinni ja Roni Salonen tulee myöskin hyvin aggressiivisesti repimään hyökkää eli Trips-muodostelma ja Tommi Pinta tässäkin muodostelmassa uloimpana, eli selkeästi tuota Tommi Pinnan ulottuvuutta halutaan tilanteisiin saada. Tuomas Mankki puolestaan pitkälle ja Tuomas Nurmi tulee erittäin hyvin tuohon heittoon väliin, eli Cedric Johnson siinä hakee ja pyrkii jo lähes juoksemaan itse pallota. Tuomas Nurmi pelaa kyllä tilanteen erittäin hienosti. Joo, kyllä Tuomas Nurmi haistaa tämän tilanteen tässä koko ajan, eli hän on ihan tilanteen hermolla ja oikeastaan tossa niin hän jos kuka on tossa lähempänä että palloa saada kiinni, eli onko näin, että Mankki vähän liukastuu siinä, ei pelaa ollenkaan palloa, vaan ehkä vähän niin kuin odottaa, että se putoaisi hänen syliinsä halunnutkaan. Nyt pitää Cedric Johnson itse palloa ja lähtee etsimään vapaata väylää ja sitä myöskin sieltä loppujen lopuksi löytyy. Tuomas Nurmelta komea avoimen kentän taklaus luon pelin jälkeen, joten myöskin Cedric Johnson haluaa näyttää, mikä hänen voiton tahtonsa määrä tässä ottelussa on. Joo, se olisi ollut 6 pistettä taululla. Sitten tällä toisella yrityksellä samantyyppinen peli, nyt vaan Johnson pitää pallon itse ja löytää sieltä vapaata tilaa, ei pääse uusiin yrityksiin asti, siitä pitää huolen Nurmi. Keskushyökkäjä kaksikko peräkkäin ja Andrewlle pallo ennetakin, sieltä löytyy Andrewlle väylää ja Tuomas Nurmi tulee tuossa tilanteessa Andrew taklaamaan 4 sen jälkeen Stokes ottaa tuon kuvion kiinni ja kurottaa pallon uusiin yrityksiin Tuomas Nurmen. Ja tuotu rangaistuksen jälkeen niin ollaan tultu tuota parhaimmasta mahdollisesta field goal rangeista myöskin pois. Nyt sitten Cedric Johnson lähtee ottamaan jardeja lisää ja jälleen tulee Tuomas Nurmi laapaisemaan kädet alta. Ei, kyllä siinä mennään peruspelillä tuohon keskelle. Mike Andrew kantaa palloa. Ja tässä vaikka Mike Andrewta tuodaan taaksepäin, niin tuomaristo luonnollisesti spottaa siihen kohtaan, jossa Andrew on pisimmillään käynyt pallon kanssa ennen kuin taklaustilanne käynnistyy. Ollaan hyvin lähellä. Aivan uusiin Andrew siinä ei pääse. Siinä tulee tässä kohtaa Steven Payton ja sen jälkeen Tuomas Nurmi. Ja tämä kaksikko sitten onnistuu
Ja sieltä lähtee se Erik Johnson ja juoksee itse pallokassa ja tässä vaiheessa ollaan jo uusissa yrityksissä ja juoksee alle 10 yardin päähän. Tässä nähdään sitten hyvästä kulmasta, miten tuota juoksutilaa siihen saadaan sen verran raivattua. Eli siellä on, siitä voi katsoa, että melkoista koreografiaa vaatii tietysti hyökkäyksen linjapelaajien blokkien sommittelulta, kuten myöskin puolustuksen linjan. Potku on tommonen matala, pomppiva, heti kun pelaaja siihen koskee peli. Kello lähtee käymään, nyt se Henderson sieltä tulee, mutta... Sieltä tulee Henderson, pudottaa pallon vielä, Anssi Saari heittää palloa edelleen eteenpäin ja nyt tulee Steven Peto taklaamaan ja edelleen palloa siellä syötellään ja siihen päättyy tämä ottelu. Hyvät naiset ja herrat, Helsinki Roosters on kauden 2012 Suomen mestari ja millä tavalla viimeisen sekuntien touchdown.